Hyvää aamupäivää, arvoisat verkkokauppiaat! Mukavaa, kun olette siellä ja aivan mahtavaa olla täällä tänään teidän kanssa. Meillä on aiheena nyt tiukkaa asiaa sisältömarkkinoinnista ja siitä, millä tavalla verkkokauppiaana voit hyödyntää sisältöjä ihan aidosti ja oikeasti ja minkälaisia työkaluja tarvitset siihen, että voit asiakkaita tavoittaa, ohjata, auttaa ostamaan ja palvella entistä paremmin. Eli päivän teema on sisältöpolku ja se, millä tavalla sillä johdatellaan asiakkaita ostoksille sinne sun omaan verkkokauppaan. Ja tässä webinaarissa et voi valitettavasti keskustella mun kanssa muuten kuin kysymyslaatikon kautta. Eli siellä on semmoinen boksi kuin questions, niin sen kautta voitte laittaa mulle kysymyksiä, kommentteja, ihmettelyitä, ajatuksia, jos tulee mieleen, niin mä nappaan niitä sitten matkan varrelta mukaan. Ja jos oikein kysymysten tulva lähtee tulevaan, niin sitten niille aikaa tässä presentaation lopussa. Eli kysykää ihmeessä, olkaa aktiivisia ja yrittäkää pysyä hereillä. Mä koitan teet siinä hereillä pitää ja oivalluttaa eteenpäin. Teitä on sen verran valtava joukko ilmoittautunut tähän päivään, että mä pystyn jokaista varmaan ihan syvällisesti sinne omaan ongelmakenttään auttamaan, mutta mulla on teille pari semmoista erinomaista työkalua, mitä me Differossa itse käytämme, kun teemme näitä asioita, ja pyrin teille opastaa sit sitä asiaa, millä tavalla voitte hyödyntää näitä työkaluja, niin kannattaa pysyä kuulolla loppuun asti, on heti koittaa sitten vähän loppupuolella tätä puhetta. Ja tosiaan, mun nimi on Kati Keronen, ja minkälainen tyyppi mä oon, niin mä toimin Differ Oy:ssä kehitysjohtajana ja oon kollegani Katri Tannin kanssa kirjoittanut tommosen punakantisen raamatun, mikä näkyy tuossa kuvan laidassa, nimeltään Johdetaan asiakkaasi verkkoon. Eli on kirja, joka kertoo siitä, mistä mä tänään teille lyhyesti briefaan ja innostan, oivallutan, eli siitä, millä tavalla sisältöjen avulla asiakkaan ajattelua ja toimintaa voidaan johdattaa ja sillä tavalla johdattaa ja johtaa ja sillä tavalla rakentaa sitten parempaa konversiota ja kauppaa sinne myyntiin ja siirtää katsetta vain tämän kvartaalin tai tämän viikon myynnistä myös sitten pidemmän tähtäimen profiloitumiseen ja siihen, millä tavalla ylipäätään haetaan sitä omaa paikkaa, omaa auktoriteettia markkinoilla Suomessa ja kansainvälisesti. Ja kirjasta sen verran mainospuhetta, että voitti kultasulkapalkinnon 2015, ollen Suomen vaikuttavin markkinointikirja, kannattaa lukasta. Ja oma henkilökohtaisesti vaikuttavin tarina, jonka mä oon tosta kirjasta kuullut, on se, että istuin erään keskisuuren vientiyrityksen markkinointijohtajan kanssa samassa pöydässä ja hän sanoi, katsoi silmiin tiukasti ja sanoi, että Kati, sulle mä voin tämän kertoa, että syy, minkä takia hän on markkinointijohtaja, on se, että mä luin ton teidän kirjan ja huomasin, että meillä on näin tärkeä asia jäänyt niin kuin liian vähälle huomiolle. Eli hän oli entinen liiketoimintajohtaja samassa yrityksessä, mutta vaihtanut tehtävänsä markkinointijohtajaksi. Ja jotenkin itse menen vieläkin kanalihalle sitä ajatuksesta, että jos mä pystyn kirjan avulla vaikuttamaan johonkin ihmiseen niin paljon, että hän tekee uravalintoja, niin olen erittäin onnellinen. Ja toivottavasti pystyn tietenkin auttamaan, se on mun suurin tahtotila tähän päivään. Ja kiitos Petrille kutsusta, että sain tänne tulla. Ja sitten, ei sen enempää mainospaloja, nyt lähdetään sitten tiukkaa asiaa käymään läpi teidän kanssa. Eli mulla on kolme teemaa tähän 45 minuuttiin, josta haluan teille puhua. Ja ensimmäinen asia on niin kuin tuo asiakkaan tavoittaminen ja taas myös sen ostamisen tukeminen. Kysymykset, miksi mä en tavoita sitä, miksi ei osta. Eli kaksi kriittisintä asiaa verkkokaupassa, mitkä teillä todennäköisesti on, että pitäisi löytää juuri ne oikeat asiakkaat, oikeanlaiset asiakkaat, oikeanlaisella mindsetillä varustetut asiakkaat ostoksille sinne kauppaan ja myös tukea sitä ostotapahtumaa. Tänään mä tuun keskittymään enemmän tuohon tavoittamiseen ja asiakkaan johdattamiseen kuin siihen varsinaiseen verkkokaupan tuotesivujen optimoimiseen, koska se on taas sitten oman webinaarinsa aihe, olisi niin kuin mun mielestä puhutaan, mitä tuotesivulla pitää lukea. Lyhyesti mulla on siitäkin asioita, mutta se, että nyt käännetään katse sinne asiakkaan ja varhaisen ostamisen vaiheen tavoittamiseen ja siihen, miten me sieltä saadaan sitä kiinni ja vietyä kohti sitä harkintaa ja lopulta ostamista. Ja pidettyä se kiinni koko sen ostamisen matkan ajan siinä meidän tarinassa. Toinen teema on sitten toi, että se varsinainen pihvi tässä puheenvuorossa, eli sisältöpolku. Mikä se on ja miten se tehdään ja minkälaisia tietoja sä tarvitset siihen, että sä voit tehdä oikeanlaista sisältöä.
Ja oikeanne meinaa sitä, että nyt vaikuttavaa asiakkaaseen osuvaa sisältöä, mihin se voi samastua ja ikään kuin intuitiivisesti vähän vahingossa seurata sun rakentamia murupolkuja siinä sun verkkokaupassasi. Ja sitten toi viimeinen osio on se, että aloita näin. Eli mä laitoin siihen ihan semmoisen, ajattelin nyt teille tehdä semmoisen, että tee näitä asioita, aloita tästä ja toimi näin, niin sitten se pystyt saamaan tuloksia jo niin kuin tyyliin per heti. Et tyypillisesti puhutaan, että sieltä on markkinointi tuo tuloksia parin vuoden päästä siitä aloittamisesta, mutta että pieniä tuloksia ja näkyviä tuloksia saat kyllä heti, ja tuossa on pari semmoista kikkakolmosta siihen, että millä tavalla sä voit niin kuin lähteä sitä tekemään. Ja sitten tämä teema ykkönen, miksi mä en sitä asiakasta tavoita ja miksi se josta, niin mulla on kaksi näkökulmaa nyt tähän asiaan lyhyesti. Eli tavoittamisen ongelma keskimäärin sekä verkkokaupoissa että ylipäätään myynnissä ja markkinoinnissa syntyy aika paljon siitä, että se sen oma puhe markkinoinnissa ja myynnissä keskittyy pääsääntöisesti oman tuotteen ympärille tai oman yrityksen ympärille. Ja tässä mä oon tuonut esille sitä, että se tuote- ja ominaisuuspuhe yksistään ei riitä. Se pitää olla kunnossa, pitää pystyä kertomaan hyvillä kuvilla, hyvillä kuvauksilla tuotteen ominaisuudet ja käyttötavat ja tarpeet ja kaikki tavallaan niin kuin mitä siihen maailman kuvaan kuuluu. Mutta tavoittamisen salaisuus piilee siinä, että mitä on ennen tuotepuhetta. Millä tavalla me saadaan asiakas oivaltamaan niitä asioita, miten hänen kannattaa toimia ja miksi kannattaa tietyllä tavalla tehdä ja mikä juuri on hänelle oikea tuote esimerkiksi hänen omaan tarpeeseensa. Eli autetaan myöskin siinä valinnassa. Eli pelkkä tuotepuhe, pelkkä ominaisuuspuhe on rikkinäinen puhelin, asiakas ei sitä kuule. Ja nyt voit mennä katsomaan sun verkkokauppaas ja miettiä sitten sen kannilta sitä, että kuinka paljon mä puhun siellä mun verkkokaupassani niistä mun tuotteista ja niistä ominaisuuksista ja kuinka paljon mulla on vastauksia asiakkaiden ongelmiin, niiden tyypillisimpiin kysymyksiin, tarjonko mä heille mahdollisuuksia, ideoita, oivalluksia ja sitä kautta johdatusta sinne sen tuotteen pariin. Ja jos sulla on painopiste siellä tuotepuheessa, ominaisuuspuheessa, jos nekin vielä on vähän vajavaisia, niin tiedät, että sun tarvii lähteä tekemään toimenpiteitä pystyäksesi saavuttamaan isompia yleisöjä ja sitä kautta myös sitten enemmän sitä kuuluisaa kauppaa. Ja tuossa mä väitän tuommoista, että pelkällä tuotepuheella sä hukkaat 95% potentiaalista. Niin miksi mä sanon näin, niin se perustuu oikeastaan siihen, että jos me ajatellaan verkkokaupan, normaalin verkkokaupan konversiota siihen, että millä tavalla asiakkaat konvertoituisivat ostaviksi asiakkaiksi, niin jos se on 1-3% se varsinainen kaupan tekomäärä, mitä sä niistä ihmisistä saat kauppaa, mitkä sivustolla pyörii, niin se perustuu vähän niin kuin siihen ajatukseen, koska vain pieni osa ihmisistä on tällä hetkellä ostomoodissa. Noin se 5% ehkä maksimissaan sitä luokkaa haluaa juuri nyt ostaa uuden tuotteen tai tarvitsee juuri nyt se uuden palvelun. Mutta sen takia ne ei kuule, kun sä ajattelet niitä, että ostan nyt, meillä on tarjousta, meillä on kamppista, meillä on tämmöinen tuote, ne ei kuule sitä eikä ne havaitse, koska se ei ole heillä mindsetissä, ei ole mielessä just nyt. Sen sijaan keskittymällä siihen, millä tavalla sä voit innostaa ja oivalluttaa niitä asioissa, niin sä voit synnyttää sen ostotarpeen viikon, kahden tai vuoden päähän tai 5 vuoden päähän, riippuen siitä, mikä se sun tuotteiden keskimääräinen ostoprosessin matka on. Kuluttajatuotteessahan se on usein tyypillisesti aika paljon lyhyempi kuin taas sitten B2B-isossa investointituotteissa, mutta kuluttajapuolellakin on asia, mikä on pitkän tutkinnan, ihmettelyn, vertailun, tiedonhaun, kyselemisen takana. Eli mietit sitä aina, että minkälaisia haasteita asiakkaalla on siinä ostomatkalla. Eli tämä on se väittämä, jonka itse uskon. Ja tämä toinen näkökulma sitten siihen, että miksi asiakas ei osta. Ne tyypillisimmät ongelmat on siinä, että sitä ostamiseen liittyvästä tiedosta puuttuu isoja palasia. Asiakas ei uskalla ostaa, jos sieltä puuttuu tiettyjä asioita tai ne on vaikeasti, vaikka ne olisikin siellä sun kaupassasi, mutta ne on vaikeasti löydettävissä. Tällaisia nyt voi olla esimerkiksi toimitusehdot tai lopullinen hinta tai toimitusaikataulu tai tämän tyyliset asiat, mutta myös tuotteeseen itseensä sit lopulta liittyvät ominaisuudet. Eli tämä nyt on sitä niin sanottua ostoikkunaa sen asiakkaan palvelu, joka on päättänyt jo ostaa.
Ja siellä sun pitäisi miettiä sellaista asiaa, pistää vaikka ylös jonnekin itselle seuraava sana, että muistat sitten katsoa sen, kun mä näytän kohta sen työkalupohjan. Elikkä ostamisen esteet pitäisi tunnistaa. Mikä estää asiakasta ostamasta sun verkkokaupastas? Eikö se saa riittävästi tietoa jostakin asiasta? Onko sillä jotakin ennakkoluuloja? Eikö se vaan tiedä riittävästi ja mitä se ei tiedä? Elikkä poista kaikki ostamisen esteet ja tarjoa sille mahdollisuus tehdä se ostaminen juuri siinä hetkessä, kun hän sinne kauppaan tulee. Niin, ettei tarvitse kaupasta poistua toiseen kauppaan tutkimaan samaa asiaa tai mennä Googleen hakemaan tietoa siitä, että miten oikeasti niin kuin, mitä tästä pitäisi ajatella ja kuinka tätä pitäisi hyödyntää. Eli siitä mulla hetken päästä vähän sitten semmoista pohjaa, että mitä esimerkiksi pitäisi sitten tässä vaiheessa olla. Elikkä keskimäärin tavoittamisen ongelma on se, että me puhutaan väärästä asiasta ollaksemme asiakkaalle kiinnostavia vaikka somessa, silloin kun hän ei ole ostoikkunassa, eli juuri ostamaisillaan tuotteita ja palveluita. Ja taas ostoikkunassa, kun asiakas on tutkimassa verkkokaupan sivuja, tuotesivuja ja kuvia ja videoita ja katsomassa sitä asiaa, niin vastataanko me oikeasti niihin kysymyksiin, mitä sen asiakkaan päässä on. Ja parhaiten sen tiedon saa tietysti kysymällä asiakkailta sitä, tutkimalla sitä, mitä sun chattiin tulee tai kysymyspalstalle sähköpostilla ja muualla, mitä sinne tulee, ja juttelemalla asiakkaiden kanssa, mutta myös oman niin kuin henkilöstön kanssa. Eli älä tee arvailuja liian paljon, voit lähteä liikkeelle omista ajatuksistasi, mutta peilaa sitä aina sinne asiakas, suoraan asiakkaisiin ja myös sitten omaa niin kuin henkilökuntaa. Elikkä sitten seuraava osasto, mihinkä me hypätään salkun kanssa, on tää, että mikä se sisältöpolku sitten on. Että joo, me tietää, että on vaikea tavoittaa. Joo, me tietää, että on ehkä vaikea saada asiakasta ostamaan. Ja nyt mennään sitten siihen, että mikä on se salaisuus sieltä ostaa, kuinka sä voit olla asiakkaalle arvokas muulloinkin kuin silloin, kun hän on just nyt asioimassa. Ja lopulta sitten sitäkin, että onko siitä sulle hyötyä. Ja mä tiedän ja uskon, että on paljonkin hyötyä. Voit suurta kysyntää ja luoda ihan uudenlaisia näkökulmia, mutta tässä kun mennään tähän sisältöpolkuun, niin ensinnäkin ottaen määritelmä, että mikä on sisältöpolku, niin se on ihan konkreettisesti ottaen erilaisten sisältöjen jatkumo. Eli linkitetään Facebookista vaikka blogiin, blogista vaikka keistarinaan tai testimoniaalia sieltä verkkokaupan tuotteeseen. Eli se on hyvin yksinkertaisesti ottaen kaikista simppeleimmillään toisiinsa linkitettyjä sisältöjä monimediaisesti. Ja se on niin kuin se tekninen osuus siitä, että miten se tapahtuu. Mutta tässä on tämä viitekehys siitä, että millä tavalla te voitte lähteä rakentamaan sitä sisältöpolkua. Ja tässä on nyt monta asiaa tässä kuvassa, ja mä tungin ne kaikki samaan kuvaan. Eli jos lähtee lukemaan tuota sun omasta tavoitteesta tuolta vasemmasta yläkulmasta, niin sun pitää pystyä herättämään ne nukkuvat potentiaalit, ne asiakkaat, jotka on ton asiakkaan vaihe, joka on tuolla alimmaisessa laatikossa, niin on toi steady state. Eli se on nukkuva potentiaali, joka todennäköisesti voisi hyötyä sun tuotteesta tai palvelusta, voisi olla potentiaalinen ostaja, mutta ei just nyt tunne tarvetta ostaa sitä. Eikä tiedä, että sulta sitä saa, eikä välttämättä, että se saa ylipäätään mistään, koska semmoisiakin juttuja saattaa olla, että ei tiedä välttämättä, että se on olemassa, se on ihan uusi juttu. Eli sun pitää pystyä herättämään nämä asiakkaat ja myös muistuttamaan asioista. Eli saattaa olla niin, että joku asia tuntuu asiakasta vaan vaivalloiselta, olisi pitänyt hoitaa, olisi pitänyt hankkia, mutta en ole saanut aikaa. Niin sä voit muistuttaa, hei paitatei, nyt on tulossa ylppärijuhlat, onhan sulla ne puutarhakalusteet tai mitä tahansa. Tähänsä on niin kuin mitä sitten sun kaupassa onkin ja mikä on ajankohtaista asiakkaalle siinä vuoden kulussa esimerkiksi. Ja kanavat, joita sä voit tässä kohtaa käyttää, niin mä oon jotakin nyt laittanut semmoisena herättiminä, että mitä esimerkiksi tarkoitetaan silloin, kun puhutaan tuosta herättämisestä, mitä kanavia kannattaa käyttää, niin siellä on sosiaalisen median erilaisia kanavia, siellä on sähköpostimarkkinointia ja muuta, lyhyen elinkaaren tavoittavaa sisältöä, mainoksia, muuta tämän tyyppistä settiä, mitä voitte tehdä. Eli siellä pitäisi pystyä muistuttamaan asiakasta, ravistelemaan sen ajatuksia tai sen totuttuja tapoja, antaa sille vähän vinkkejä ja ideoita, diy jotain, deitse jotain tai lähde tuonne ja haa, mahtava idea, mäkin haluan tollasia, onpas ihana juttu. Ja olla mukana ehkä trendeissä, jos ne on olennaisia sun kaupalle. Eli mä en ehdota mitään trendipelleksi ryhtymistä ja kaikkien
uusien asioiden perässä juoksemista, vaan se tunnistaa sille omalle asiakkaalle tärkeitä trendejä ja megatrendejä ja rakentaa sitä omaa tarinaa kiinni niihin, koska sillä saa sitten sitä asiakasta samalla mindsetillä varsinut asiakkaita kiinni siihen tarinaan. Sitten siellä on tuommoista niin kuin innosta unelmoimaan, eli kaikilla meillä on unelmia. Vaikka me oltaisiin minkälaisia bisnespäättäjiä, niin jotakin me todennäköisesti ehkä jossain mielensopukossa unelmoimme. Niin voidaan niin kuin ajatella semmoista sen tyyppistä sisältöä. Eli tämä on semmoista keveämpää, räväyttävämpää, kantaottavampaa, kysyvää, innostavaa, testaa itsesi, tämän tyylistä niin kuin tekemistä, että saadaan ihmisiä heräteltyä sieltä omasta jutusta. Ja sitten kun tämä matka jatkuu, eli tuo ensimmäinen vaihe on sen takia auki näin, että se on se tavoittamisen vaihe, että saadaan riittävä määrä ihmisiä siihen meidän tarinaan kiinnitettyä ja huomio herätettyä, niin seuraava vaihe, kun se huomio on herännyt ja kiinnostus herännyt, niin sitten sun pitäisi varmistaa, että sulla on siihen aiheeseen, jolloin sä oot herättänyt sen asiakkaan, niin vähän tarkempaa tietoa, joka ei vielä ole tuote, että osta tuote tai osta palvelu, vaan siellä on asiakkaalle tietoa siitä, että mitä hänen kannattaisi asiasta ajatella, miten ehkä kannattaisi toimia, minkälaisia mahdollisuuksia hän hukkaa, jos ei toimi näin, tai mitä hän voi saavuttaa, jos toimii näin, ja milloin. Eli sen tyyppisiä sisältöjä. Ja ne on esimerkiksi sitten blogipostauksia tai nettisivujen artikkeleita tai jotakin videoita tai jotakin tämän tyylisiä asioita. Myös FAQ yhtä lailla voi toimia niin kuin tässä vaiheessa. Eli mitä asiakkaat tyypillisimmin kyselee, niin sitä voi niin kuin hyödyntää myös lähtökohtaisesti sitten siinä asiassa. Ja se asiakkaan vaihe on tiedonhaku, eli se oman tarpeen täsmentäminen ja ilmiön ymmärtäminen. Näinä päivinähän puhutaan siitä, että jopa 80% kaupasta tapahtuu, B2B-kaupastakin tapahtuu ilman kontaktia myyjään, eli asiakas itse miettii eri lähteistä saamista tietojen pohjalta, mitä kannattaisi toimia ja tehdä. Niin sun kannattaa ehdottomasti tässä vaiheessa olla läsnä omien tuotteiden ja palveluiden käyttökontekstien ja muiden kautta niin, että olette mukana silloin, kun asiakas ihmettelee maailmaa ja miettii, mitä kannattaisi tehdä. Sitten on tuo seuraava vaihe, tuo harkintavaihe. Eli se on asiakkaalla vaihe harkinta ja sulla tehtävä on helpottaa ostamista. Eli asiakas, kun on harkintavaiheessa, niin puhutaan siitä, että hän on niin kuin tehnyt periaatteellisen ostopäätöksen. Kyllä, minä hankin kesällä ruohonleikkurin. Tai kyllä, minä tarvitsen markiisit. Tai kyllä, minä tarvitsen nyt uudet villasit. Mitä ikinä tavallaan hän niin kuin on nyt sitten miettinyt niistä asioista, että hän tulee tarvitsemaan niitä. Niin siinä sun pitäisi auttaa hänen valintaansa. Koska maailma on näinä päivinä nykyään niin monimutkainen paikka ja kaikki liittyy kaikkeen ja toinen toiseensa, niin tee sitä asiakkaan ostovalinnasta, ostopäätöksestä helpompaa kuin tällä hetkellä. Nykyään se tapahtuu yleensä se harkintavaiheen tiedonhaku, mikä tuote mulle sopisi parhaiten, tai mikä ratkaisu mulle sopisi parhaiten, tai mikä toimittama sopisi parhaiten. Se tapahtuu vertailemalla vaikka sitä 5 top of mindista olevaa toimijaa ja katselemaan niiden kauppoja tai tietoja tuotteista ja muuta, ylipäätään sitten käyttötavoista ja vinkkeistä ja muista. Niin pyri siihen, että sulla olisikin semmoinen sivu siellä, joko sen tuotekuvauksen yhteydessä tai ennen siitä, missä sä autat sitä asiakasta tekemään sen valinnan, sopiiko sitä tuote sulle vai eikö se sovi. Ja esimerkiksi minkälaisia sisältöjä siellä vaiheessa sulla voi olla, niin siellä on sitten noi erilaiset tietysti arvioinnit niistä tuotteista ja niiden käyttötavoista ja sopiiko, miten sitä on pystynyt hyödyntämään ja toimimaan sen kanssa. Siellä voi olla erilaisia asiakastarinoita, eli asiakas kertoo, että kyllä kävi juuri lentämässä ja oli mahtava elämyslahja tai mitä tahansa muuta tämän tyyppistä. Siellä voi olla erilaisia testejä, eli joko sun tekemiä tai käyttäjän tekemiä testejä tai sitten ihan puolueettomia jonkun tahon kanssa tehtäviä testejä siitä, mikä tuote parhaiten sopii minnekin juttuun. Ja vertailuja tuotteiden ja palveluiden ja kokonaisuuksien väliltä, että millä tavalla sitten mitenkin kannattaa, missä tilanteessa asiakas on ja minkälaisia tuotteita tai palveluita sen kannattaisi missäkin vaiheessa sopii. Ja tässä voisi olla ihan vaikka semmoinen niin kuin softatalossa tyypillinen tämmöinen lista, että kuuluu, sopii tilanteeseen tämä ja niin kuin, että saatte sen asiakkaan ymmärtämään, mikä hänen tilanteensa sopii ja budjettinsa myöskin sopii ja mikä ei. Eli ette yritä pakko myydä omia tuotteita, jos se asiakkaalle oikeasti sovi, koska sehän taas sitten tuottaa teille vaan reklamaatiota tuskaa sitten myöhemmässä vaiheessa. Ja sitten esimerkiksi ostajan oppaita tai demoja, että kokeile tästä,
tule vaikka kokeilemaan meidän meikki-iltaa, näitä tuotteita tai mitä ikinä teillä sitten siinä kokonaisuudessa on. Mutta näiden sisältöjen tehtävä on siis auttaa ihmistä, joka on tekemäisillään ostopäätöksen. Ei ole vielä ostamassa, mutta on tekemäisillään sen. Ja nämä on tyypillisesti semmoisia, mitkä puuttuu lähes kaikilta asiakkailta, mitä meilläkin niin kun lähdetään harkoimaan on. Eli ollaan aika lähellä ostamista, puhutaan jo tuotteesta ja sen käytöstä ja sen hyödyistä ja tavallaan niistä asioista, mutta ei kuitenkaan olla vielä tuotteessa. No sitten kun tästä harkintavaiheesta tämä asiakas on päättänyt mennä sinne ostamisvaiheeseen, eli lähtee hankkimaan sitä, niin ollaan siellä kaupassa tuotekuvausta ja muiden yhteydessä, niin siellä sitten lähdet miettimään niiden tuoteominaisuuksia ja hyvien kuvien lisäksi myös sitä, että mihin se tuote sopii, mihin se ei sovi. Ja sitten sen jälkeen kaikki erilaisia vaihtoehtoja, tai vaikka listauksia tai jotakin taulukointeja, mistä helposti pystyy hahmottamaan sen, että mikä tämä tuote, mikä se sopii, mikä se ei, kuinka sitä käytetään tiiviisti ja tämän tyylisiä asioita, koska ei asiakas normaalisti tiedä. Asiat, mikä on sulle itsestään selviä, on asiakkaalle todennäköisesti usein hämmentäviä ja ihmeteltäviä juttuja. Eli tuut sitten sinne asiakkaan tasolle niissä kuvauksissa. Sitten siinä on ihan tietysti noi palautusehtoja, toimitusehtoja, maksuvaihtoehtoja. Tämä tapahtuu tilauksen jälkeen ja siellä voi olla chatti, jossa sä autat asiakasta tekemään sen valinnan tai ja muistat kertoa, kuka sä oot ja mistä sut saa kiinni. Ehkä tärkeimpänä asiana tämä. Tein itse justiin hankinta yhdestä verkkokaupasta ja luin eri keskustelupalstolta arvostelua tästä kyseisestä kaupasta, että kyllä on huonoa palvelua ja ei ne vastaa puhelimeen eikä ne vastaa sähköpostiin. Niin ennen kuin mä uskalsin ostaa niiltä mitään, niin mä soitin sinne asiakaspalveluun. Ainoana asiana niin se, että vastaako ne puhelimeen. Ja sitten kun se vastasi se rouva sieltä puhelimeen, niin mä sanoin hänelle, että mulla ei ole mitään muuta asiaa kuin se, että mä haluaisin tietää, että ootteko te olemassa, voiko teihin luottaa ja vastaatteko te puhelimeen, jos mulla on teille asiaa. Ja hän vähän naurahti puhelimessa, että kyllä me vastataan. Että tavallaan niin kuin sen tyyppisiä asioita, että se ei välttämättä ole aina niin kuin, että fiilis, tunne luottamuksesta ja että se kaikki tieto on siellä, mitä se asiakas tarvitsee. Se vähentää yhteydenottoja ja turhia soittoja. Tuo munkin soitto oli ihan turha, jonka tein, joka olisi pystynyt ehkä niin kuin jollakin tavalla tuomalla esille sitä palvelukokemusta vahvemmin, niin olisi pystynyt todennäköisesti estämään sitä, että se verkkokeskustelun negatiivinen keskustelu ei olisi vaikuttanut mun henkiseen tasoon niin paljon, että mä lähden epäilemään, että onko ne olemassa. Ja siinä sitten ollaan kaupassa ja sitten esimerkiksi chatissa, eli kanavat tuossa on sitten noin. Ja sitten on toi asiakkaiden palvelu, niin se tulee sitten viimeisenä, mutta ei vähimmäisenä. Elikkä lähtökohtaisesti ajatuksena on se, että sen asiakkaan rinnalla voi olla sen ostamisen jälkeenkin muutoinkin kuin myymällä lisää. Elikkä lähtee miettimään sitä asiakkaan elinkaarta ja sen tekemiä hankintoja ja sitä, että millä tavalla se siinä omassa elinkaarestaan etenee. Totta kai myös niin, että jos sillä on vaikka koira, joka on etemyyttä koiran ruokaa, niin jos on pieni koira, niin se tarvii erilaista ruokaa kuin vähän vanhempi koira. Eli jos joku on ostanut 6 kuukauden vanhalle koiralle tietyn tyyppistä nappulaa ja sitten teillä on siihen seuraavaan vaiheeseen uudenlaista nappulaa, niin te voitte sen palvelua myöskin silloin sen tuotteen tarjoaminen. Mutta myös silloin pitää saada tiedonhakijalle sisältöä siitä, että miksi siirtyä toisenlaiseen tuotteeseen, mitä hyötyä sitä on koiralle ja minkä takia niin kannattaisi tehdä tällaisia valintoja ja mihinkä suuntaan niin kuin se yhteisyys sitten menee. Eli miettiä sen asiakkaan tilanteen ja kontekstin ja myös sen sun oman tuotteen käyttöiän ja elinkaaren näkökulmasta. Ja missä kohtaa se tuotteen käyttö vaihtuu toiseen ja jos se on sun omassa portfoliossa, niin miten sä oot siinä mukana siinä kokonaisuudessa. Sitten tämmöinen paasaus tästä. Tämä on tämmöinen peruspohja, jota voitte, mä pyydän teitä niin kuin miettimään omien juttujenne pohjalta. Mutta ennen kuin menette miettimään ja täyttämään tätä, niin on sitten tuo seuraava asia, jonka te tarvitsette voidaksenne päätellä, mitä ne sisällöt on, mitä tähän polkuun pitäisi ripotella. Mistä mun pitäisi blogissani kirjoittaa oikeasti, tai miten mun pitäisi sijoittaa tuotokuvasta yhteyteen, tukeakseni hakukoneen näkyvyyttä ja ollakseni asiakkaille arvokas ja merkityksellinen. Eli tämä on se polku, mikä sun pitäisi rakentaa. Vähintäänkin nyt alkuunsa yksi sisältö jokaiseen vaiheeseen ja miettiä se putki sinne kaupan tuotokuvaukseen saakka, mutta myös niin, että pitkältä tähtäimellä rakennat pankin sisältöjä
jotka on tämmöinen eteinen sille asiakkaalle, minkä hän törmäytyy, ja josta sä voit kanavoida liikennettä sitten sinne kauppaan erilaisen kamppikseen ja teemoin ja kaikilla muilla sitten myöhemmässä vaiheessa. Ja se, mikä sä tarttet siihen päätelmään, että tarttenko mä sisältöpolkua, niin tässä on tämmöinen lista, jonka voit tämän webinaarin jälkeen täyttää. Nyt mä en ole hoksannut kysyä meneeksi, tuleeko nää teille myöskin sähköisessä muodossa, nämä materiaalit tulee, tuolta juuri saan, että tulee teille matskut, niin tulostakaa nämä matskut, jos tämä aihe kiinnostaa, ja käyttäkää näitä työpohjina kaikkea, mitä mulla on tässä teille tarjolla. Elikkä milloin sun kannattaa tehdä tämä sisältöpolku, koska sen tekeminen vaatii sulta aikaa ja rahaa ja innostusta ja paneutumista sinne asiakkaaseen, sinne asiakasarkeen ja sinne kokonaisuuteen. Ja tuossa on tommonen. Ja ensimmäinen asia on tuo, että aina silloin, kun se tuotteen vaikka palvelun ostaminen on asiakkaalle enemmän tai vähemmän hankalaa, ja hän ei pysty tekemään ostopäätöstä pelkään tuotekuvauksella. Ja sitten on oikeat palvelupisteet, että esimerkiksi nettiliittymä, mikä sopii mulle, minkälaisen mä tartten, tai mistä mä ylipäätään niin kuin lähden liikkeelle, lämmitysjärjestelmä, talopaketti, puutarhasuunnitelma, personal trainer, siis erilaisia niin kuin juttuja, mitä ihmiset eivät tuosta noin vaan naps osaa tai uskalla ostaa, vaan ne tarvii siihen enemmän tietoa ja vaihtoehtoja ja perusteluita itselleen ja ehkä sille avopuolisolle tai jollekin muulle vastaavalle. Ja toinen, mistä sä voit sekata, on toi, että kun se tuotetakapalvelu ei yksin toimi, eli tarvitaan aina joku muu tuote tai muu kokonaisuus siihen, että se tuote tai palvelu pelittää. Eli ostamalla yhden asian, niin saa vaan tavallaan niin kuin saa rikkinäisen puhelimen. Ja siinä esimerkiksi voisi olla tuommoinen asukokonaisuus juhlaan, mitä sä voit laittaa niin kuin musta mökkö, mutta miten mä sitä piristän, mikä se kengät, mikä on ne vyö ja laukku ja pinnihiuksia tai jotakin muuta, mitä sun kaupasta niin kuin löytyy. Eli teet semmoisia kokonaisuuksia, esimerkiksi lähdet rakentamaan niistä ideapankkia tai pukeutumisneuvoja tai jotakin tämän tyyppistä. Se voi olla sisustus. Et sekin, että sä menet tuunaamaan ostamalla yhden ruukun, niin se ei vielä paljon niin kuin auta, vaan miettimällä, että nyt kokonaisuudessaan sisustusta, mitä kannattaisi pohtia ja miten sitä kannattaisi rakentaa ja tuotteet ja kaikki sinne niin kuin mukaan, mitä sun kaupassa on. Tai vaikka pihakivetys. Jos olet kiviä verkkokaupasta, niin sä tarvitset sinne asennushiekkaa, tarvitset sinne kivituhkaa ja kovempaa, isompaa kivimateriaalia. Eli lähdet niin kuin miettimään sitä, että toimiiko mun tuote yksin vai tarviiko se aina jotakin muuta. Jos se tarvii, niin se on merkki siitä, että ostaminen on yleensä hankalaa ja vaikeaa, ja asiakas tarvitsee sitä usein monesta paikasta, tai ostaa usein monesta paikasta, mutta jos sulla on ne kaikki tarjolla, niin luo niistä ihmeiskokonaisuuksia, jotka on helpompi ostaa. Esimerkiksi niin meillä on yksi verkkokauppa-asiakas, jossa tehtiin semmoinen ratkaisu, että asiakas tarvii aina vähintään kolmenlaista erilaista tuotetta, kun tekee omia juttujansa, niin tehtiin semmoinen toiminnallisuus siihen verkkokauppaansa, että kaikista blogipostauksista ja tarinoista, mitä heidän verkkokauppansa yhteydessä on, niin sinne tuli semmoinen kuva siitä kokonaisuudesta, ja sen kuvan sitä klikkaamalla pääsee suoraan verkkokauppaan ostamaan kaikki ne tuotteet. Eli tehdään helpommaksi se valinta, että hei, että haluatko tämmöisen interiöörin tai tämmöisen jutun, niin tästä klikkaamalla kaikki tuotteet kaupassa saatavilla tästä naps heti. Ja sillä on nähty selkeätä vaikutusta sitten sen myynnin volyymiin myös, koska asiakas osaa ja uskaltaa ostaa. Ja sitten toi tuotteen tietenkin kannattaa katsoa vähän se, että toi on aika intensiivistä ja vie rahaa tuo sisältömarkkinointi, niin pitäisi olla semmoinen hyväkatteinen tai isolla volyymillä myytävä tuote, että, tai jolla on potentiaalia mennä enemmän. Eli lähdet vähän sen kautta katsomaan, ja sitten toi viimeinen kohta se, että onko se sun toimintasi ytimessä, se tuote tai palvelu, vai onko se lillukan varsi. Elikkä muistissa tässä teillä, millä voitte lähteä miettimään sitä, että miten homma hoituu. Ja mä juoksin eteenpäin, kun tuo kello rientää. Ja se, mikä te tarvitsette tuohon sieltopolun tekemiseen, on tämä ostajapersoona. Tai persoona, tai miten sitä kukakin haluaa sitten ajatella. Niin ajattelette tämän asiakkaanne, luotte riittävän määrän ostajapersoonia. Mikä on se mun tavoiteasiakas, jolle mä haluan puhua, jonka mä haluan tavoittaa, koukuttaa mun tarinaan ja johdattaa se ostoksille silloin, kun se aika on hänelle kypsä. Eli se on ihminen, jolle sun tuotteet ja palvelut on ajankohtaisia nyt tai myöhemmin.
Ja ostajapersona kuvauksesta mulla on tästä työpohja teille. Mä en lue tätä nyt kokonaisuudessaan läpitte, koska te voitte tätä myöhemmin tavata. Läpitte ja täyttää. Eli täyttäkää nuo laatikot keskustelemalla oman henkilöstön kanssa, asiakkaiden kanssa, tutkimalla asiakaspalautteita ja lähtemällä niin kun sitä kautta liikenteeseen siinä, että kenelle minä haluan puhua. Koska se määrittää sun onnistumista. Ketä sä haluat palvella ja ottaa kiinni sun kauppaan, niin puhut sille ihmiselle. Ja ensinnäkin ottaen sä valkkaat sen, että mikä se tuotepalvelu on, minkä kautta, tai se kokonaisuus, mitä mä lähden nyt sieltä markkinoimaan, tekemään näitä tarinoita. Onko se yksittäinen tuote vai kokonaisuus vai mikä se niin kuin on, mistä mä näen, että mun kannattaisi lähteä tekemään sitä tarinaa. Ja itsellesi kirjoitan, että minkä takia mä valitsin nämä tuotteet sinne putken päähän, eli ostan nyt putken päähän. Sitten se asiakkaan nykytilanne ja motiivit. Eli osuaksesi asiakkaan iholle, teet tarinoita, jotka kertoo siitä, missä asiakas nyt on, ja mitä hänen ongelmansa on ja vastaukset niihin, ja miten mahko hän siinä tilanteessa on tekemällä näin, ja miksi kannattaisi tehdä näin. Eli nämä kolme kysymystä, että mitä ongelmia, mitä mahdollisuuksia, mitä hän tavoittelee ja ketä hän kuuntelee. Niin saat sieltä myöskin eväitä siihen, että ketä sun kannattaa lähteä itse seuraamaan, kiinnittää sun tarinaa sun oman kaupan ulkopuolelta, vaikuttajia, julkisia, muita ihmisiä, niin lähdet miettimään niitä asioita. Tunnistat ne ostamisen esteet, jotka on asenteellisia, tiedon puutteeseen liittyviä, huonon kokemukseen liittyviä erilaisia asioita, ja lähdet kääntämään ne voitoksi. Ja sitten toi ostamisen indikaatio, eli tilanne, jossa se ostaminen tulee ajankohtaiseksi, niin se on sitten se kampanja-aihe, eikö niin? Sitten tehdään sitten niitä tuotekampanjoita ja ostan nyt, ja sulla on tämä tilanne, niin nyt tarvitset näitä ja noita ja noita. Ja megatrendit taas auttaa sua kiinnittämään sen sun tarinan niin kuin isompaa viitekehykseen, missä ollaan matkalla. Näistä laatikoista kaikista keskeisiä tärkein on toi laatikko asiakkaan nykytilanne ja motiivit. Periaatteessa sen täyttämällä pärjää pitkälle, mutta yhtä lailla toi ostamisen esteet on merkittävä, koska kun sä teet noita taulukon noita tekstejä tuonne sisään, täytät tuota meidän työpohjaa, niin jokainen sana ja lause, mikä sä teet tuohon työpohjaan, on sulle sisältöaihio, eiks niin? Elikkä voit lähteä sitten miettimään sieltä, että miten mä ripottelen ne sinne asiakasmatkalle nämä erilaiset asiat ja nämä tarinat ja miten mä teen niistä Facebook-nostoja, minkälaisia blogeja tai Instagram-kuvia tai videoita tai mitä mä lähden sieltä niinku rakentaa. Elikkä tää on itse asiassa kaiken ytimessä, tää riittää, mutta toki niin, että kun sä oot tämän isomman kuvan ensin täydentänyt, niin sen jälkeen sä lähdet valitsemaan, että montaks ostajapersonaa mä tarvitsen ja rakennan ja teet vielä tarkemmin sitten kustakin ostajapersonasta. Elikkä tää on se ensimmäinen mindset-kalvo, mistä lähdet liikkeelle ja sitä, että katsomaan, että tarvitsen mä useampia ostajapersonia vai riittää sulle yksi ja kaksi. Ja mistä sä tiedät sen, että montako sä tarvit niitä ostajapersoonia? Niin, ja onko ikä tai asuinpaikka tai sukupuoli sulle merkittävä ostajapersoonan määrittely kysymys vai ei? Niin sä saat sen tuosta kohdasta täyttämällä sen asiakkaan nykytilanne ja motiivit. Koska sisältömarkkinoinnissa ja sisältöpoluissa ei läheskään aina tarvitse tai kannatakaan käyttää niin kuin demografisia segmentointiasioita, kuten ikä ja sukupuoli. Joskus totta kai on juttuja, mitä nyt vaan ei naiset osta tai miehet osta tai mitä ostaa vaan vanhat tai vaan nuoret. Mutta olemassa paljon sellaista tuotemateriaalia maailmassa, jonka ostaminen ei ole riippuvaista iästä, eikä sukupuolesta, eikä asuinpaikasta. Sellaisiakin on. Mutta se, että niin kun asiakkaan nykytilanne ja motiivit on se avainsana, josta sä lähdet mallintaan sitä, että kuinka paljon mä tarvitsen ostajapersoonia. Ja tee ensin yksi, niin pääset niinku liikenteeseen ja pääset kokeilemaan sen. Koska tähän mennessä jokainen mä oon ollut sparraamassa Suomen johtavia järjestöjä ja isoimpia B2B-yrityksiä, missä näitä hommia on tehty. Ja jokainen on kokenut ostajapersoonan mallintamisen erittäin innostavana ja markkinointia selkeästi ohjaavana tekijänä. Elikkä suosittelen lähtemään tekemään, koska sillä saadaan myös tulosta. Sitten lyhyesti, miten eteenpäin. Tähän laitan teille muistilistaksi.
vaikka tuottaja palvelu, luo ostajapersonat, luo sisällöt ja ennen kaikkea luo paikka, jossa sä voit sisällöt julkaista. Sun verkkokaupassa yhteydessä. Älä tee niin, että sulla on verkkokauppa täällä ja blogi tuolla ja kaikki somet ja muut ympäri ämpäri erilaisilla ilmeillä ja fiiliksillä ja brändillä ja sisällöillä, vaan pyri siihen, että sulla on peruspakki asiakkaalle sun kauppas yhteydessä. Niin, että jokaisesta postauksesta on suora linkki sinne kauppaan. Että heti kun se asiakas innostuu, niin painamalla nappia, niin sillä on ostoskori täynnä tavaraa ikään kuin. Eli pohdit sen asiakkaan polun niin, että se on intuitiivinen ja helppo. Sitten kun olet tehnyt sisältöä, niin voisit markkinoida niitä. Suurin synti, mikä tehdään tyypillisesti, on se, että emme muista markkinoida tekemiämme sisältöjä. Kerran jaetaan, sitten se on niin kuin siinä. Mutta jos noin 5% sun asiakkaista näkee sun somepostauksia tai uutiskirjoita lukee ehkä 5-39% asiakkaista, niin eihän kaikille ole tuttua silloin, kun sä kerran sen lähetät. Eli muistat säännönmukaisesti nostaa tekemiä sisältöjä eri kanavissa, vähän erilaisella kärjillä, vähän erilaisella näöllä, niin se on se ainut oikea tapa toimia. Ja tee uuttakin sisältöä koko ajan, mutta sun ei tarvitse tehdä sitä todennäköisesti päivittäin. Veikkaan, että se riittää vähän pienempikin tahti. Sitten on toi seuraava asia vielä, että mistä voit sitten aloittaa, mikä oli se viimeinen osio tässä päivässä. Sä aloita, jos innostuit aiheesta, niin voit koittaa aloittaa niistä harkintavaiheen sisällöistä. Sillä sä saat nopeiten tuloksia sen takia, että siinä ikkunassa tai siinä vaiheessa olevat asiakkaat on jo niin kuin periaatteellisesti päättänyt hankkia tämän tyylistä tuotetta tai palvelua. Mutta ne ei osaa tehdä sitä valintaa välttämättä ja pyri siihen, että se ei asiakkaan omalle vastuulle valinnan tekeminen. Vaan auta sitä. Ja tee esimerkiksi tollaisia asioita, kun tuossa on. Ostajan oppaita, vertailuita, tai palautteita julkaiset ja lähetät ja teet niistä numeron myöskin, itsestäsi hyvyydestäsi numeron, mahdollisuus tuotteen arviointiin, testimonialit, asiakastarinat, testaa tuotteita. Eli lähdet sieltä kulmalta hakemaan asioita, jotka on vähän ennen kuin asiakas on ostovalmis. Ja teet niistä tarinoita. Ja julkaise heti. Ja tee siitä tarinasta vähintään yksi, mutta mieluummin paljon enemmän ja enemmän niin kuin niitä nostoja muista markkinoille ja koepoinnista ja katsoa, että millä viestillä sä tavoitat niitä ihmisiä sinne sun jutun ääreen. Ja sen jälkeen, koska harkintavaiheen sisällöstä saat paljon semmoista tietoa, jota ne asiakkaat, tai asiakkaista paljon tietoa, jota sä voit suoraan siitä tuotekuvauksiin parantamaan konversiota. Eli harkintavaihe ja ostoikkuna synnyttää sulle uutta kauppaa tyyliin per heti, kun sä lähdet tekemään sitä asiaa. Ja tiedonhaku ja sitten se steady state vaihe, eli ihan se alkupään vaihe, niin ne kannattaa myös lähteä tekemään, koska niin sä kasvat sun tunnettavuutta nopeammin kuin sitten sillä harkintavaiheella. Mutta tämmönen niinku vinkki, mistä voit lähteä liikkeelle. Aika usein meidän asiakas lähdetään liikkeelle harkintavaiheen sisällöistä, koska se on ikään kuin helpoin todistaa niitä tuloksia. Sitten lopuksi voi tämmöinen kokonaiskuva, jota toivon, että jää teille piirtymään mieleen. Eli teidän pitäisi rakentaa tämmöinen kokonaisuus. Me puhutaan informaatioikkunasta, ostoikkunasta ja asiakaskokemusikkunasta. Ja sun pitäisi nyt se mindsetti sun päähän, mikä mä tästä diasta haluaisin sun muistavan, on se, että et rakenna ja varmista niin, että sun kaupassa sun kaikki nämä. Kondiksessa tavalla tai toisella. Sulla on informaatioikkuna, joka houkuttaa, koukuttaa ja auttaa ostamaan. Sitten sulla on ostoikkuna, jossa ostaminen on helppoa. Kaikki tieto on saatavilla ja ostaminen on poistettu. Ja kun asiakas on ostanut jotakin, niin sulla on sillä myöskin palveluviestintää ja palvelua ylipäätään, jolloin sä oot mukana siinä asiakkaan matkalla. Silloin taas sitten, kun hän on jo ostanut sulta, mutta ei ehkä just nyt ole ostamassa mitään. Ja niiden läpitte, näiden ikkunoiden läpitte, kulkee se sisältöpolku. Kullekin sun valitsemalle ostajapersonalle ja tuotteryhmälle, tuotteelle, kategorialle, minkä sä oot rakentanut. Elikkä tämän tyyppinen kokonaisvisio ja hässäkkä olisi niinku se, minkä mä toivon, että sulla piirtyisi mieleen. Tykitetty on. Pari minuuttia meillä on aikaa, jos jollakin tulee mieleen kysymyksiä tai kommentteja. Ellei tuu, niin sitten
voi kysyä myöhemmin Twitterissä hashtagillä @KatiKeronen tai lähettämällä vaikka sähköpostia tuohon osoitteeseen, mikä tuossa näkyy, jos aihe kiinnostaa enemmänkin. Toivottavasti mä pystyin auttamaan teidän, innostamaan teidän ajattelua ja ehkä auttamaan, että aivan, noinhan mun pitäisi tehdä, noinhan mun pitäisi mun sisällöt järjestää ja lähteä viemään sitä maailmankuvaa eteenpäin. Ja mä toivotan teille kaikki parhaat tsempit eteenpäin kulkemiseen ja matkalle. Ja tähän mennessä kaikilla asiakkailla, millä ollaan tehty näitä töitä, niin sieltä on syntynyt myös kyllä näkyvää tulosta. Niin organisaation sisäisessä hengessä, ymmärryksessä, innostumisessa kuin myös asiakaspäässä. Ja yksi kysymys tuli sieltä, että onko video saatavilla myöhemminkin, niin peukku tuli, on saatavilla. Patreonilta tulee tieto teille sitten varmasti sähköposti tai muuten, että mistä se löytyy. Ja itsekin käynyt katsomassa, kun mä täällä mokailin. Ja kiitos, tuli vähän kiitoksia. Kiitos teiltä ja ihanaa, kun kiitette. Ja mä toivon, että pystyn auttamaan. Mahtavaa päivää, aurinko paistaa ja annetaan sen paistaa meidän kauppaankin. Moi moi!